Päivälän matematiikkalinja on Päivälän opistossa käytävä opintolinja, jossa opiskellaan matematiikkaa, tietotekniikkaa ja luonnontieteitä. Matematiikkalinja tekee yhteistyötä Valkeakosken tietotielukion kanssa, ja matematiikkalinja yleensä suoritetaan 2 vuodessa, mutta on kuitenkin mahdollista suorittaa se 3 vuodessa. Matematiikkalinjalla hakee erityisesti matemaattisista aineista ja tietotekniikasta kiinnostuneet ihmiset, eli tänne tullakseen ei tarvitse olla mikään luonnonlahjakkuus. Opetus on täällä hyvin korkeatasoista, minkä ansiosta kaiken tasoisilla on mahdollisuus haastaa itseään ja kehittyä. Opiskelun lisäksi matikkalinjalla tehdään myös 12 tuntia viikossa työharjoittelua. Työharjoittelu tapahtuu PSILillä, eli Päivälä Student Innovation Labillä, jossa tehdään erilaisia IT-alan projektitöitä. Itse olen ainakin tosi tyytyväinen päätöksestäni tulla matikkalinjalle. Mielestäni parasta täällä on opetuksen taso sekä opiskelijoiden välinen yhteishenki, joka näkyy muun muassa siten, että me vietetään yhdessä paljon aikaa myös oppituntien ulkopuolella. Tämän ansiosta Päivälässä saa helposti tosi pitkäaikaisia ystäviä. Päivälässä on myös hyvää se, että monet opiston tilat ovat opiskelijoiden käytössä, kuten sauna, uima-allas ja kuntosali, joten harrastusmahdollisuudetkin ovat hyvät. Hei, olen Jaakko. Mä oon Nolli ja me valmistuttiin tältä matikkalinjalta keväällä 2019. Ja mun mielestä ehkä tärkein asia matikkalinjassa on se, että täällä kannustetaan osallistumaan erinäisiin kilpailuihin. Että matikkakisojen lisäksi osallistutaan myös fysiikka, kemia, ohjelmointi, tilastotiede ja kielitiedekilpailuihin. Muita hyviä puolia matikkalinjassa on se, että täällä itsenäistyy. Eli kun me asutaan täällä opistolla, niin äiti ei ole tietenkään koko ajan paapumassa ja katsomassa perään. Munkin mielestä Päivälä on varsin hyvä ympäristö itsenäistymisen harjoitteluun. Että täällä esimerkiksi ruuat tulee talon puolesta, mutta sitten toisaalta taas pyykit ei. Toinen juttu on yhteishenki. Eli kun opiskelijat asuu täällä keskenään, niin tulee semmoinen, että vietetään aikaa ja tehdään asioita yhdessä. Ja erityisesti kun on samahenkistä porukkaa, niin löytyy yhteisiä kiinnostuksen kohteita ja keksii tekemistä. Mun mielestä yhteishenkeä kuvaa varsin hyvin se, että entisetkin opiskelijat aina välillä saapuu tänne ihan vaan hengaamaan. Esimerkiksi meitäkään ei tätä videota varten kaivettu mistään naftaliinista, vaan me oltiin täällä jo valmiiksi pyörimässä. No, mitä sitten matikkalinjan jälkeen? Itse opiskelen Aalto-yliopistossa fysiikkaa, matikkaa, taloustiedettä ja Olli suorittaa nykyään Turun yliopistossa matematiikan tohtoriopintoja. Mutta kaikki ei suinkaan ole mitään matemaatikkoja, että paljon on koodareita ja opiskellaan lääkiksessä, kauppiksessa, opettajaksi, että ihan kaikkea löytyy. Mun mielestä Päivälä antaa loistavat edellytykset jatko-opintoihin. Ja lähes kaikki myös pääsee juuri sinne haluamaansa jatko-opiskelupaikkaan heti valmistuttuaan ylioppilaaksi.